Morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä näin ja uuden videon parissa. SM-kilpailuviikko on täällä ja sehän tietää sitä, että me lähdetään katsomaan, miltä näyttää SM-kilpailuviikon rata ja pelataan se ja mietitään, että minkälaista SM-rataa tällä viikolla oikein pelataan. Ykkösväylä ei saa hämätä sua, koska tää näyttää paperilla aika helpolta ja semmoset, että okei, tää on niinku laittaa tonne noin vaan ja ottaa birdin korttiin, mutta kori onkin tuolla vasemmalla silleen vähän taskussa ja sun pitää aika lailla halata ensimmäistä koivua, mikä tuossa väylällä on, joten pitää olla varovainen, vaikka tää näyttää paperilla todella helpolta. Kuten sanoin, paperille näyttää helpolta tohon koivun osa, mutta toi koivu on semmoinen puu, mikä pitää just kiertää takaa, että pääsee korille. Kuten näkyy, toi kori on tossa aika reunassa ja se on vielä vähän korotettu, niin tossa on oikeastaan aika triki tän kanssa, että se tulee tohon noin, saa jäämään ja sitten jos sä jät kauan, niin jää aika tommonen kinkkinen putti, niin älä anna ensimmäisen väylä hämätä. Kakkosväylä. 159 metriä par 4. Sehän näyttää siltä, että hullu on, jos lähtee suoraan korille yrittää. Tähän vastatuuleen aivan no go, ei mitään järkeä. Eli tää vaikuttaa siltä, että hysse, kolmonen ja kolmos väylälle. Tällä väylällä ei pidä tehdä liian monimutkaiseksi, jotenka milloin on SM-kilpailut aloitettu kahdella standstillin avauksella putkeen? No ainakin tänä vuonna. Jos otat enemmän kuin 2 jiikleä tähän väylään SM-kilpailussa, mä tarjoan sulle 50 euroa. Ja sehän tietää väylää numero 5. Mukkulanlahden legendaarinen koivokuja. Mutta tänä vuonna erityisenä uutuisena on se, että tässä on ennen ollut tupla mando. Eli meinaa sitä, että tossa on niinku mandot melkein ensimmäisessä puissa ja on ollut vielä tuolla niinku perällä vielä mandot. Mutta ratamestari on sitten päättynyt, että jätetään noi perättäiset mandot pois. Joka sitten avaa pelikirjan tässä, lähtee vähän niinku huijaamaan väylää ja heittää kämmentä tonne niinku reikää. Semmosta, joka ei tykkää heittää, tiedätkö, suoraan putteriheittoa, mutta onko tullut ratamestarille pieni semmonen, onko moka? Voiko puhua mokasta? En tiedä. Vai onko ihan tarkoituksena jätetty? En tiedä. Mutta mulle tää on aivan putteri paikaltaan heitto. Eli 5 väylään itselleni 3 paikaltaan heitto. SM-kilpailuviikko on nytten, mutta pari viikkoa sitten oli European Open ja voi morjes. Mikä tää spektaakkelitapahtuma se oikein oli? Teitä oli siellä finaalipäivänä yli 5500 katsomassa frisbeegolfia paikan päältä. Se on aika hurja lukema. Ja ylipäätään, että kun pääs näkemään osa teistä, jotka katsoi mun videota ja oli siellä sitten vaan katsoi paikan päälle ja pääs moikkaan, antaa nimmaria, kuvia, vaihtaa kuulumisia, niin se, jos joku motivoi jatkamaan tekemään kontsaa. Kiitos, sydän, teväin. 289 metriä, par 5. Tässä voi tulla vaihtelevuutta, koska tää pelataan yhden vanhan korin paikkaan, mikä oli tosi haastava ja entuudestaan par 3. Nyt on niinku tavallaan yhdistetty vähän niinku 2 väylää tai tehty vaan toista väylästä, joka on hemmetisesti pidempi. Pitää olla aika tuommoista tarkkaa heittoa, että sinne niinku paikalla oikein pääsis. Keskelle toinen hysse, putterilähäri ja toivottavasti nelonen. Aivan karsea moka tehdä kisassa. Ei olisi hyvä tehdä tuo kisassa. Pitäisi heittää kerrostalon korkunen hysse ja heitä matalan tuommoisen. Näytäs nyt. No minä näytän. Heitän korkeamman. Vaikka mieluummin toi. Tämä hyvä. Tuolla on takakoivut tuolla oikeassa reunassa väylää, niitä kohti keskelle väylää vaan. Aika saman tyyli heitti kuin äsken, niin muodollisesti. Erittäin safetysti pitää pelata tää väylä, että sen nelosen sieltä saa pirtien korttiin.
Note to self. Mä oon ollut pari kertaa enemmän tuolla vasemmassa reunassa, niin en tarvinnut heittää enemmän semmoista hyssehtävää heittoa, voin heittää paljon ylivakaamman kiekon. Mut sitten kun on suorempi heitto, niin voisi heittää suoremman kiekon. Kyllähän se nyt käy järkeen, mutta nää välillä nämä tyhmät aivot tarvitsee tuommoista konkreettista asiaa, virhettä, että ne oppii sillä, että okei, toimii alummin kuin toinen asia. Veriklosetu basket. Yhdeksän väylää meni sinne. Rata on ihan mukava pelata. Ja sillä niin kuin sanotaan, että ehkä noi alkuväylät on silleen niin kuin suhteellisen helpohkoja. Ja sitten sen jälkeen alkoi tulemaan tää vähän niin kuin vaikeampi osio silleen just niin kuin 7-8-9. Tai 6-7-8-9. 7 oli semmonen vähän helpompi, mutta nyt tässä on niin sanottu vähän vaikeampi stretch. Tää 10 on tämmönen vähän niin kuin triki. Vähän semmonen haasteellinen, mutta sitten tää ei oo kuitenkaan hankala väylässä, kun saa vaan tajuttaa väylä. Pitää että semmonen kämmen. Suora, feidi, skippi, että pääsee korille. Toikin on vähän semmonen, toi väylä, toi avaus. Se on pääsisällä enemmän. Kun sä heität vaan jonnekin, mihinkä sä näet ja toivot. Mut sit kun sulla on se hyvä heitto, ei hyvä kiekko ja sä tiedät mitä sä teet heiton puolesta, niin kyllä se on, ei oo vaikea väylä. Loppu vaan vähän semmoista tuurista kiinni, miten saa skipit sun muut, jos ei oo semmoista isokämmentä. Vaikka jos on vaan tämmönen nuudelikäsi, niin sitten niin pitää miettiä. Mutta pääsin 13 metriin, niin siitä voitaisiin laittaa pönttöön. Miksi toinen menee aina? Miksi menee? Kerro mulle. No en mä sitä tiedä, miksi ei eka mene ikinä. Älä muotoile sitä noin, kuulostaa pahalta. 120 metriä noin vaan piu ja tonne noin. Se on täydellä luonne. Hirveen tiukkaan käppi. Pitää saa menemään alivakakiekko ansassa vähän kulmaan ja vaan pitämään sille piu pau pou. Noin. Oliks piu pau pou? Se oli pou pelkästään. Piu puuttu, että se olisi vaan lähtenyt niinku kellumaan sen niinku ilman päällä. Nyt se lähti vaan menee silleen piu. Ei ku pou. Se kertoo ehkä paljon, miten ajassa, tietyssä ajassa pelaajat on kehittynyt niin paljon. Tää on joskus ajateltu, että on par 4 väylä. 120 metriä alamäkeä tommonen tiukkaa tunneliin. Tästähän tekee kolmosen niinku, en mä nyt sano väkisinkin, jos mä nyt jinksaan, mä otan varmaan kisas nelosen tähän näin. Mut siis mä meinaan sitä, 2015 esimerkiksi 7 vuotta sitten SM-kisoissa oli par 4. Kori oli ehkä ihan snaditti pidempänä, mut sillä niinku kehitys kehittyy, pelaajat kehittyy. Hyvä Suomi. Nice! 4 kappaletta tuollaisia SM-kilpailussa. Kiitos. 6. viimeisin väylä. Ja tässäkään ei vaihteeksi koria näy. Mutta tää on 151 metrin par 3. Ja tällä väylällä, uskokaa tai älkää, tällä väylällä on tullut Hole in Onen 2015 vuoden SM-kilpailuissa. Se oli aika kova homma se. Ja se on varmaan tässä pari kappaletta Hole in Onea tullut, mutta aika uniikki Hole in One. Nyt voitaisiin sanoa, että päästiin legendaarisen Mukkulan väylälle, eli niin sanottuun keppiviidakkoon. Eli OB:t löytyy oikealta, vasemmalta, keskeltä, takaa, kaikkialta päin väylää. Ja tärkeintä on vaan pysyä oikeastaan keskellä väylää. Niin mä haluan saada vaan tarpeeksi pitkä avausheiton, että mä pystyn sitten lähestymään kämmenellä korille. Mutta suoraa vaan fairway driverilla, ennen heitä distance driverilla, koska tarvii enemmän mittaa, mutta nyt mä veikkaan, että FX2 riittää niin kuin hyvällä paikalla pääsemiseen. Ja sit se ei myöskään tee liikaa sivuttaisliikettä. We'll be right back.
hyvät naiset ja herrat, en kuvitellut pääsemme näin hyvään paikkaan, koska tämä on kierros numero 3 tällä radalla, harjoituskierros. Tuon tolpan kohdalle ja vähän taaksepäin kiekot ovat joutuneet ja nytten kiekko on tuossa. Niin voitaisiin puhua jopa täydellisestä onnistumisesta, mutta siinä on ehkä se, että kun se saa menee tuot oikeat reunaa matalana, niin sit se on jotenkin se liitää paljon paremmin tähän pieneen alamäkeen. Niin nyt on vaan tommonen porehyssi. Mä menin ihan shokkiin. Liian hyvä avaus. Ei osannut lähestyä. Ja riipleinä kaikki kämmenet, mitä siihen tuli. Vanhalle legendaariselle par vitos on tullut uusi tiiperi, vähän pidempi väylä. Ja se muuttaa tämän avausheiton aivan täysin. Ennen kuin tuonne suuntaan katsomme, on pystynyt heittämään aika semmoisen loivan helpon hyssen. Mut nytten toi sun pitää heittää semmoisen jopa matala. Tommonen niinku aika haastava heitto. Joten tänä vuonna mä oon palotellut tavallaan siten, mä heitän noita oikein koivuja päin, feidautan kiekon siitä ennen, jätän vaan keskelle väylää vähän niinku lyhyeksi, sitten keskelle väylää korille ja nelonen. Eli mä palottelen tää aika paljon niinku lyhkäsempi heitto mitä ennen, koska mulle ei ole luottoa vaan lähteä heittää tuon oksan alitte semmoista kovaa sinne päin heittoa. Mä haluan vaan nimenomaan vaan palotella tän väylän. Taas shokissa, väärässä paikka oli avauksen kanssa. Se on jännä. Mä en tossa treenikierroksessa, mä olin paljon enemmän vasemmassa reunassa avauksen kanssa, niin siitä oli paljon helpompi heittää semmoista ylivakautua flätti. Nyt mä olin heti oikeassa reunassa. Ois pitänyt heti siitä tajuta heittää hitaampaa ja mikä nopeammin kartaa oikealle. Tämmösiä virheitä on hyvä tehdä tässä kohtaa treenikierrosta, eikä kisassa sitten tehdä niitä virheitä. Väylällä on tehty mitä 17 väylällä kuuluu tehdä, eli tää tulee olemaan skorejen lähentäjä. Eli tällä väylällä tullaan näkemään kahden heiton puoli ja toisin heittoja, koska tällä väylällä OB on tosi ikävästi tuossa oikeassa reunassa, ja sitten jos haluaa päästä korille asti, sun pitää puskea se kämmen heitto tähän näin aika pitkälle. Rolleri on aika vaikea heittää. Jos ei sulla ole semmoista 115 metri forea, niin se on sorono. Safetyä korttiin ja paaria ja eteenpäin. Mutta jos joku hurjalla haluaa lähteä birdie yrittää nimenomaan kämmenen, pitää olla varma sen kanssa, että se ei saa lähteä ainakaan liian aikaisin feidaan. Ja jos feidaat liian aikaisin, se on samantien bogikorttiin melkeinpä. Ja tää on raaka väylä. Mutta tää on hyvä 17 väylä, koska tulee niitä kahden strokein eroja puoli ja toisin. Se oli safety keskelle väylää ja kolmos kortti. Ei ihan noin paljon antsaa pitänyt lähteä, mutta sanotaan jos pelaa tämän väylän paarin kautta vähän alle, niin se ei ole missään nimessä huono. Ja 18 väylä, 140 metriä, pieneen ylämäkeen. Hienoa, että on jätetty semmonen näyttävä heitto loppuun, millä voi oikeesti vielä sitten pistää niinku kruunauksen niin sanotusti tuolla omalle Suomen mestaruudelle sitten, kuka sen ikinä tänä viikolla tulee ottamaan. Pitkä heitto. Pitää vähän kääntää kiekko ylitte, feidata kivasti tonne korille. Ja myöskään se, että jos vaikka johdat tällä vikalla väylällä, ei ole helppo vaan lähteä seittaamaan sitä paaria. Se joudut kuitenkin heittää tonne toiselle puolelle, keskelle väylää ja vielä siitä sitten seitti korille ja sit vasta nostaa sen kolmosen. Niin ei ole helppo seittaakaan, mutta on hieno väylä lopettaa ja katsotaan, että saatisiko vielä yksi hyvä heitto tähän kierrokseen. Näin lähellä oli hyvä. Ei ollut huono heitto missään nimessä, mutta näin lähellä oli hyvä. Sillä mennään. Se kelpaa. Siinä oli SM-kilpailurata 2023 Lahden Mukkulassa. Pidinkö? Ihan jees oli pelata. Ei sanotaan, ei hetkauttanut,
mutta ei myöskään pettänyt. Silleen niin mukava kokonaus pelata. Onneksi loppu kiristyy, tulee haastavampia väyliä ja tulee se, että tulee oikeasta tavalla sitä erottelevuutta sitten tähän loppurataan. Se on aina kivaa SM-kilparadossa. Alkuun ehkä olisin toivonut enemmän haastetta noille ensimmäisille väylille. Aika simppeliä hysseheittoa loppuviime nuo alkuväylät on, mutta kokonaisuus ihan ok. Kouluarvosana 7,5. Pelattava, ihan mukava. Ei mikään hullu niin sanotusti. Mutta tosiaan Lahden Mukkula SM-kilpa käydään tänä viikonloppuna. Päivämäärät tähän johonkin screenille nytten. Toivottavasti mahdollisimman moni pääsee paikalle katsomaan Suomen parasta frisbeegolfia paikan päälle. Tulkaa tsekkaamaan, tulkaa katsomaan, tulkaa kannustamaan omia suosikkeiden voittoon. Ja toivottavasti nähdään täällä Lahden Mukkulassa. Kiitos, että katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa taas. Moikka!